kuvauskopteri. Blade 186. HD. Niin. Ja Opelan manuaali. Kyllä. Joskus voi lukea myös manuaalia. Oho. Vaikeampi tos manuaalissa. Tää lentää manuaalissa. Nee. Sitten tehdään toi. Otetaan vähän korkeutta. Ja vähän kaasu pois. Flippi. Tehdään eteenpäin ja kunniakierros. Aika hemmetin. Vedetään yksi vaakakierre loppuun vielä. Niin vähän tuulee, mutta ei haittaa. Tehdään toiseen suuntaan vaakakierre, se tuntuu niin helpolta. En koskenut trokleen ollenkaan. No vielä yksi. Vielä. No niin.